Tiesitkö, että Suomeen matkustaa viikoittain yli 100 000 venäläistä matkailijaa? Ja vuonna 2012 heitä kävi Suomessa yli 5 miljoonaa. Venäläiset matkailijat kuluttavat Suomessa yli 100 miljoonaa kuukaudessa palveluihin ja tuoteostoihin. Check in Finland on Suomen johtava sisältöpalvelu, jonka avulla sinä saavutat miljoonat venäläistä oikeaan aikaan ja olet läsnä, kun ostopäätöksiä tehdään. Palvelumme avulla venäläiset matkustajat löytävät kiinnostavimmat matkakohteet sekä ostospaikat ja voivat suunnitella itselleen onnistuneen matkan Suomeen. Olemalla mukana palvelussamme olet mukana venäläisten matkailijoiden ostoslistalla. Pääset myös mukaan venäläisten sosiaalisen median V-kontaktiin ja näin olet päivittäisten keskustelujen ja suosittelujen kuumimpana aiheena. Liity nyt mukaan palveluumme ja avaamme yhdessä ovesi venäläisille asiakkaille.